Eli loppuarvosana tälle mailalle Dunlop SX300 Touri. Mä en oo pelannut SX300 normaaliversiolla, eli 300 grammasella. Tää maila on mun mielestä hieman parempi edistyneille pelaajille. Saa paremmin kontrollia ja kierrettä saa ihan riittävästi. Ulkonäkö. Sanoisin, että 9/10. Erittäin hyvän näköinen maila. Kivat värit. Tietenkin jos tykkää mustasta mailasta tai valkoisesta mailasta ei oo hyvä valinta. Näyttää todella modernilta ja kivalta. Voimantuotto 8/10. Ei oo mikään paras, mutta ei oo myöskään niin kuin mikään täyskontrollimaila. Eli spinnimailaan katsottuna saa hyvin voimaa. Kierteen tuotto on jopa tämän mailan huonoin ominaisuus. 7/10. Spinnimailaan nähden voisi olla huomattavasti enemmän kierrettä. Mailan mukavuus. Sanoisin, että 10/10. Tämän parempaa ei saa nykymailoista, varsinkaan näin jäykästä ja painavasta mailasta. Ihan ehdottomasti kärkiluokkaa mukavuudessa. Mailan kontrolli. Tämä on tosi mielenkiintoinen, koska yleensä spinnimailoissa ja moderneissa stiffeissä mailoissa on todella huono kontrolli. Sanoisin, että tässä mailassa on jopa sen paras ominaisuus. 10/10 kontrollista. Sopii ihan kontrollipelaajille myös. Toki saa enemmän kiertää voimaa. Todella hyvä kontrolli. Sitten vähän muita ominaisuuksia, eli verkkopeli, syöttö, slice-lyönnit ja muut erikoislyönnit. Mä sanoisin, että tämä maila on yllättävän hyvä suurin osa lyönneistä. Syöttö on ehkä heikoin osa-alue näistä. Syöttö 8/10. Verkkopeli, sanoisin, että 9/10. Sopii myös nelinpelaajille ja pelaajille, jotka tykkää tulla verkolle. Todella hyvä spinnimailaksi verkolla. Slice. Itse tykkään slicea paljon. En sanoisi, että tämä on paras maila sliceaamiseen. 7/10 slice ja alakierren lyönteihin. Muuten yleensä mailan pelattavuus on todella hyvä. Kokonaisarvosana mailasta on mun mielestä 9/10. Erittäin hyvä maila, erittäin hyvä päivitys ja ehdottomasti parempi kuin 22 malli. Eli todella hyvä päivitys Dunlopilta. Suosittelen kaikille tätä mailaa. Vaikka olisi kontrollipelaaja tai tykkää voimamailasta enemmän, niin ehdottomasti kannattaa kokeilla tätä. Erittäin hyvä maila.